No niin, Aino esittelikin tuossa jo pelurin. Siellä näytti olevan käsiohjelman sivulla 12 vielä tarkempi kuvaus pelurista, mutta 10-vuotias palvelu ensisijaisesti, tai alun perin ollut niin kuin tämmöinen auttava puhelin, mutta sitten tässä vuosien saatossa tähän on tullut kaiken näköisiä nettivertaisryhmiä ja tekstiviestipalvelua ja jopa tämmöinen, olikohan vuonna 2007 perustettu tämmöinen nettiterapia 8 viikon pituinen ohjelma. Ja tässä nyt sitten rakentuu pikkuhiljaa, eli näitä sähköisiä palveluita vaan, että me ei olla missään tai olemme fyysisesti, mutta ei ole niin kuin mitään tämmöistä kasvokkaista vastaanottoa. Ja mikä nyt näissä tilastoissa ehkä on sinänsä kiinnostavaa, että THL tekee 5 vuoden välein tämmöisen väestötutkimuksen suomalaisten rahapelaamisesta, ja siellä näkyy sitten kaikki niin kuin just tavallisten, ei-peliongelmaisten ihmisten niin kuin asenteita ja muita tällaisia juttuja, mutta tässä on nyt pelurin tilastoissa näkyy ne, jotka on hakenut meiltä apua. Eli jonkinnäköisiä ongelmia, mistä kärsiviä. Tässä nyt aluksi vähän näitä taustoja, ketä meiltä hakee apua, millaiset ihmiset, mitä pelejä ne pelaa, missä ne pelaa, onko näissä jotain oleellisia muutoksia. Ja sitten millaisia seurauksia, erityisesti tällaisia vakavia seurauksia ne on, ja sitten viimeisen parin vuoden niin kuin vertailu, että onko tässä tällaisia muutoksia tapahtunut, ja sitten loppuu vielä vähän tästä nuorten pelaamisesta. No niin, tässä nyt ensinnäkin, että tämä meidän asiakasjakauma, siinä ei ole mitään kovin erityisiä muutoksia parin vuoden, että se on 1/3 läheisiä, jotka soittaa, vajaa 2/3 pelaajia ja sitten muutama välillinen, eli niin kuin työntekijöitä ja eri peruspalveluista ja tällaisia soittelee. Ja nyt pientä, se on niin kuin tuollainen 1200–1400 puhelua ollut pidemmän aikaa vuodessa, ja nyt viime vuodessa nyt on laskenut 70 puhelua, mutta ei nyt mitenkään kovin merkittävästi. Sitten tuossa ylhäällä on nyt nuo pelaajat ja läheiset, eli nämä meidän pääryhmät, niin suuri osa pelaaja-asiakkaista on miehiä, lähes 70%, siinä on pientä laskua, eli se tarkoittaa sitten sitä, että naisia soittaa vähän enemmän kuin viime vuosina. Onko tässä, näistä voi sitten tietenkin arvella, että onko mahdollisesti niin, jotenkin suunnattu ehkä enemmän sit pelejä myös naisille, tai mistä tämmöinen muutos johtuu, mutta naisethan myös hakee enemmän apua suhteessa siihen, niin kuin, siihen että paljon näistä ongelmista kärsii. Niin. Ja aika suuri osa on kuitenkin tommosia, missä tämä nyt nuoruuden ikä, mihin se vedetään, mutta tämmöisiä nuoria aikuisia, 18–34-vuotiaita miehiä soittajista on 42%. Ja sitten läheisistä taas vastaavasti niin 4/5 naisia, ja näistä läheisistä niin erityisesti puolisot ja äidit on nämä niin kuin ryhmät, jotka läheisistä soittaa. Sitten isät, sisaret, sukulaiset, ystävät, niin ne on niin kuin melko pieniä yksittäisiä ryhmiä. Ja läheisten puhelut on pidempiä kuin pelaajien. No sitten tuossa sama on vielä, e-neuvonta on tällainen sähköinen palvelu, mihin ihmiset voi kirjoittaa kysymyksiä yhdessä Päihdelinkin kanssa tuotettu palvelu, niin siellä sitten samanlainen tämä on, että pelaajista suuri osa miehiä ja läheisistä suuri osa naisia. Eli vielä ei mitään suuria muutoksia ole tapahtunut viime vuoteen verrattuna. Sitten tässä nyt vielä nämä ongelmapelit. Tuossa on kaikki pelit, vähän menee piiloon tuolla, mutta eli muutkin kuin rahapelit. Pelurihan on erityisesti niin kuin rahapeliongelmia, mutta nyt näistä tietska- ja konsolipeleistä ja muista, niin niistäkin on alkanut tulee koko ajan enemmän soittoja. Ei nyt vielä mikään pääryhmä, mutta 4. suurin kuitenkin jo. Eli puolet soitoista on raha-automaatteja koskee. Sitten on siellä seuraava on määrittelemätön nettirahapelaaminen, eli kun läheisetkin soittaa, niin ne ei välttämättä nyt sit aina tarkkaan tiedä, että he pelaa netissä jotain, niin sitten se menee tähän kategoriaan.
Ja eihän me siis käydä näitä puheluaikana kaikkia kohtia. Nämä on ne, mitä on niin kätevästi siitä puhelusta kuultu ja sitten jälkikäteen ne merkataan ne kohdat. Eli niin kuin tässäkin nyt 921 puhelusta on saatu nämä pelitiedot ja niitä meidän puheluita oli viime vuonna sitten se joku, mikä se oli, katsotaan. Se oli se 1300, eli 400 on jäänyt ilman tätä. No sitten, kun sieltä vähän katsoo näitä edellisen vuosiin, hyvin samantapaiset on nämä prosenttiosuudet, mutta tällainen mielenkiintoinen, että kaikki nämä pokerisoitot koski muuten nettipokeria, niin niiden määrä on puolittunut vuodessa 80, no siellä näkyy. Ja sitten noiden Tietska ja konsolipeli ja muiden osuus on sitten noussut muutaman prosenttiyksikön. Tässä näkyy sitten, missä meille soittavat asiakkaat pelaa. Ja tässä on sitten molemmat, eli raha- ja tietokonepelit tässä kaaviossa. Puolet pelaa livenä ja puolet sitten netissä. Ja tämä nettiosuus on tässä nyt noussut tasaisesti vuosittain, että viime vuodestakin 12% noussut tämä, että netissä pelataan. Ja sitten sitä voi nyt, tämä sisältää siis just myös Tietska-pelit, mutta 30% suurin piirtein niin kuin kaikesta rahapelaamisesta tapahtuu netistä. Eli meidän asiakkaissa nyt näkyy sellaista, että kun me ollaan tämmöinen sähköinen ja nettipalvelu, ne jotka näitä nettipelejä pelaa ja ajautuu niiden ongelmiin, ne myös löytää sitä tukea netin kautta. Ja tässäkin voisi taas vähän niin kuin miettiä, että mistäköhän tämäkin johtuu, niin nythän on tabletit ja älypuhelimet ja tällaiset teknologiat lisääntynyt aika hyvin että olisiko se sitten ehkä netissä kohderyhmän mainonta, tänne pääsee helposti klikkaan, niin kenties. Ja sitten just, että kun monet, jotka haluaa niin nettipelaamista päästä eroon, niin laittaa tällaisia esto-ohjelmia tietokoneella, ne toimii aika kätevästi, mutta sitten taas näihin tabletteihin ja älypuhelimiin ne applikaatiot on melkein yhtä helppo poistaa vielä toistaiseksi kuin lisätä, eli se on niin semmoinen vähän näennäinen, mutta toivottavasti nyt löytyy joku tämmöinen ulkomainen palvelutarjoaja, millä tämmöinen Androidille toimiva mukamas oli sitten, mutta sekin oli maksullinen. Et ehkä nekin tässä nyt sitten pikkuhiljaa, mutta tosiaan niin että kännyköilläkin nyt pystyy aika hyvin pelaamaan. Ja sitten tässä on näitä tämmöisiä vakavuusindikaattoreita. Viime vuoden tämmöinen löydöshän oli, että se oli tuplaantunut nämä vakavuus, eli joku tällainen mainittu puhelus, kuten pelaaminen rahoittaminen laittomin keinoin, aiheutunut ero, lasten pahoinvointi, suuria summia velkaa. Niin nyt se on about samalla tasolla, muutama prosentin lasku. Sitten mä oon ympyröinyt tuot parit kohdat. Vaan 2 kohdassa on nousua, siellä asunnon menetys ja sitten lasten pahoinvointi. Ja sitten tuolla on tuommoinen aika mielenkiintoinen lasku tässä, että yli 10 000 velkaa, niin kuitenkin 200 puhelua ollut vielä vuonna 2012 ja 2013 ollut 120, missä tämä on tullut esiin, että viime kesänähän tuli se pikavippi-lainsäädäntöuudistus, että jos sillä kenties on, että siitähän on myös spekuloitu paljon, että mihin se johtaa, että kun nythän näkyy selvästi, että näitä pikavippimainontaa on vähentynyt ja ne pikkuvipit on niin kuin poistunut, koska se ei ole enää niin kannattavaa, niin että sitten ihmiset ehkä ottaa isompia lainoja, mutta jos tämä niin kuin jatkuu seuraavana vuonna myös tämä sama, niin se on ehkä, mutta onhan niitä tietenkin paljon vieläkin ja just tämmöiset sitten 100 000 velat, niin ne nyt on about sama, mutta siinä nyt yleensä ei velkaannuta ihan kauhean nopeasti. Joo, mennään seuraavaan. No niin, eli näiden sähköisten palveluiden suosio on kasvanut ihan mukavasti meillä. Varsinkin verkkosivujen käyntimäärä 57%. Tuo keskimmäinen palkki, eli tämä sessio, se on nyt näitä käyntejä. Viime vuonna 85 000 käyntiä, nyt 133 000. Ja sitten keskustelufoorumin käyttö 20% lisää ja pelivoimapiiri on tällainen tekstiviestipalvelu, missä on vertaisryhmiä ja oma-apuviestejä voi tilata sitä kautta ja mitäs kaikkea muita muistutusviestejä ja semmoisia viestisarjoja, kaikkia tällaisia, niin sekin on kasvanut aika hyvin meillä.
No niin, ja sitten tästä, onko tässä vielä paljonkin aikaa? Ei varmaan. No, vai onko? Tässä on just tämmöinen interventio tapahtumassa. Sä et huomannut mun käsimerkkejä. En mä huomannut. Oletko sä täältä lähettänyt niitä? Mä yritin niin ensin niin etusuunnasta ja nyt mä hiivin täältä. No niin, no mä pistän sitten nopeasti vaan. Mutta nyt viime viikolla ja tässä tämän viikon alussa on ollut nyt paljon tällainen tutkimus, joku tämmöisen peliyhtiön tutkimus levinnyt aika hyvin mediassa. Ja tuossa nyt mä otin muutaman Google-haulla, mikä löytyy. Et nyt on kuulemma tämän tutkimuksen mukaan niin nuorten rahapeliongelmat merkittävästi suuremmat perinteinen korttipeli varsinkin aiheuttaa tämän mukaan vaikeuksia. Sitten on raha-automaatit ja vasta kolmantena tulee tämän netin välityksellä pelattavat. Sitten mä koitin vähän googlettaa tätä tutkimusta, mutta eihän semmoista löytynyt, kun tuo vikalkin rivi lukee, että se on vasta syksyllä julkaistaan. Mutta tässäkin voisi vähän, että tämmöinen peliyhtiö toteuttaa tämmöisen tutkimuksen, että onko tämä ylipäänsä Suomessa tehty ja ei tässä oikein hirveästi löytynyt. Tiedot on mennyt aika kivasti kyllä niin kuin läpi ja vähän, että minkäköhän takia tämä on tehty. Et mä jotenkin, että onko nämä nyt niin kuin, että korttipeli on pahin ja sitten raha-automaatit ja vasta sitten tämä nettipelit. Ja just tätä, kun niiden yhteiskuntavastuullisuutta selvästi haluaa, kun mä kävin siellä nettisivuilla, niin siellä oli pitkät pätkät. Tietenkin varmaan ihan hyväkin, että peliyhtiöt kiinnostaa nämä ongelmat ja muut, mutta vähän, että koska meillä ainakin näkyy nyt tämmöistä tulosta näistä. Katsotaan sitten kumpi oli oikeassa vaikka ensi vuonna, että kun tämä tutkimus on julkaistu ja onko meillä kenties lähtenyt yllättäen nousuun nämä meidän, mutta tuossa nyt näkyy aika hyvä tiputus tuossa 2010-2011 alaikäisten rahapelaamista koskevat yhteydenotot. Tässä siis myös vanhempia ja alaikäistä, jotka on soittanut peluriin, niin se on laskenut aika rajusti. Ja sitten vielä kun 2011 heinäkuussa kiellettiin nämä raha-automaatit alle 18-vuotiaat, se tuli siihen puoli vuotta myöhässä, niin siinä vasta onkin 2011-2012 kova tiputus. Et ne on tosi minimaaliset alaikäiset koskevat rahapelisoitot, mitä meille tulee. Mutta tietenkin varmaan hyvällä huolissaan siitäkin. Mutta sitten näitä digipelisoittoja, mitkä on lisääntynytkin meillä, niin niistä sitten onkin aika paljon alaikäisiä koskevia. Suuri osahan niistä tulee läheisiltä, niistä soitoista, ja puolet näistä soitoista koskee alaikäisten digipelaamista. Ja sitten taas alle 35-vuotiaita, niin niitä onkin niin kuin yli 90% näitä digipelejä. Että näissä kyllä on selvästikin alaikäiset. No niin. Me päätämme nyt sitten tämän session tähän viimeiseen kalvoon. Eli 1.9. peluri täyttää 10 vuotta. Ja silloin meillä on Helsingissä tämmöinen pieni katutapahtuma. Laittakaa päivä ylös ja tulkaa paikalle pitämään hauskaa. Ja mun synttärit myös. Mutta ei siitä sen enempää. Kiitos tosi paljon, Markus.